Joo, mikäs kaamai soutiala on menossa. Mersuremontti. Jaha, jatketaanpas Mersuremontti. 205 alatukivarsia. Siinä pois uutta alatukivartta. Näitä minä ensin ihmettelin, että mikä se tämä on, mutta nyt se taas mulle selviää. Tulloo tuo. Joo, tässä jo aloitteli ilman kamerata. Iskarin boksaatin tuolta irti. Koiralluu tuolta irti alapiasta. Ja tuolta sopii justiinsa pitkä pultti lähtemään tuolta piasta. Sepä olisi nyt tuolta vaille irti. Tempastaanpas se irti ja katsotaan, mitä se on syönyt. Joo, ajattelin eka, että en kuvouhtien ihan joutuisasti tämän tässä. Mutta kuvataan nyt esiottaa. Tämä on vähän semmoinen mielenkiintoinen systeemi. Mitä? Se jo irtostuu. Tuolta pitäisi pitääkin. Joo, minäpäs tuon pyörittelen. Paskoo kierteessä. Tää pitää tuolta kiinni. Joo, aika tiukka on ätkähtänä kun kierteessä. Paskoo. Sieltä se lähtee. Tuo jäi tuo. Tuommoiset moottorit pyörii tuo rikka ympäri tuo. Joo, sitten tuolta irti. Pitäisi lähteä tuonne irti. Perkele kun tiukas. Suht hankala kuvata, kun ei sovi mitenkään päällä. Tuo pitäisi tulla tuolta. Noin, just sopii tuolta ehkä. Tuo pitäisi tulla tuolta. Tuolta. Täällä on tämmönen irtonainen tuommoinen lirppaholokki. Se työnnetään sinne tuonne ja sitten tippaa noin räikkä. Kaikenlaisia keksintöjä. Eipähän jytkähän tiukkaan tuo ainakaan tuonne kartiolle Tuohan se nyt on siinä kartiolla tämä, mutta tuo kartio irtoo näpäkästi tieltä. Aika hyvä keksintö. Näytetäänpäs tuosta. Uudestaan. Tämä on se perinteinen muutteri tämä tässä. Ensin jo säikähen niitä tässä ei ole kääpäsiä, mutta kylläpä minä on. Tuo tullut niinku tuonne ja sitten tämmönen erikoisen mallinen tuo muutterikki. Siinä näkyy lukitteet tuolla valaaminen. Semmonen. Mercedes. Jäikö uutta palaa? Putsasin kaikki nuo kartiot sun muut. Mitäs mä nyt ihan sen kun laahdet. Tässä tuommoinen
Tuohon se pitäisi mennä. No, mistä välit? Onko näitä pyörää? No. Tuonne väliin. No. Onko muttaria tuolla? Tuonne. Tuo meni tuonne joskus jollain. Tuo meni tuonne ihan niinku. No. Joo. Eiku mutterit kiinni. Pultit paikalle. Ja hämää jassuu tuolla. Joo, ja sieltäpä on toinen lähdössä kanssa. Pois poikkeen. No on tuolla alakissa. Täpä kopsattu tuo. On muuten helppoa. Nyt on helppoa Mersun korju. Perkele. Joo, minä jo etin, että missä toinen mun. Se on nyt siihen. Kyllä paketissa perään. Siitä uusi. Näkyis kaikki olemassa. Joo, se paikalle. Aina on lämmin. Hiostava ilma. Ei paljon takkia kehtoppia läpi. Joo, minäpäs kassoon tämän nyt tosiaan. Ja. Viimeisenä sitten kiristetään tosiaan nuo. Viimeisenä tosiaan tuo kirittää tuolta. Ja tehdään kiristys sillä tosiaan, että tuolta vaikka tukemaan joku putki ja muaha ja nostetaan sillä, että se tullaan tosiaan painolleen siihen ja ajokorkeuteen tuo suurin piirtein. Niin sitten kirastan kiinni se. Että ei tässä vaiheessa kannata kirjaa tässä. Se särkkää sitten tuolta nuo kumit kyllä tuolta. Äkkiä tai äkimmin. Joo, eipä siinä. Miten on mulla öljy? Eikö se öljy pois se tommonen karva vylli? Minä ei ole mikään sillä öljynenkö se. Joo, minä ne siihen kirasen ja se on sillä selvä. Aika yksinkertainen ja suoraviivainen systeemi on tämäkin. Ei kannata pelätä näköjään uudempiakaan aatoja. Alustahan niissä on niinku muissakin aatoissa. Eipä siinä. No nyt vähän on tosiaan uudet alapallot ja nuo puslat ja sama nuo koiranluun alanivelet on kanssa. Pikkusen väljät näkyy jo olevan. Aika uusi. No eipä siinä. Katsotaan mitä seuraavasta tässä tullut. Ainahan sitä jotain tullut. Kilometrit on semmoiset, että osia ruvetaan nyt uussuomaan varmasti. Mutta eipä siinä. Palataan asiaan. Tuonne pitää katsoa. Tuon. Ei tuon. Tuon. No niin. Eiku hää.